Kiitos. No niin, kunnianarvoisa, aina viehättävä tangon kunniattaremme Mervi. On hieno asia, että me olemme nyt täällä yhdessä. Tätähän vähän järjesteltiin. Sinulla on omat kiireesi ja meillä varmasti täällä kaupungilla on sitten kanssa jonkun verran pieniä kiireitä, mutta aika kohtuullisestihan tässä nyt sitten tavattiin. Me olemme ottaneet tämmöisen tavallaan uuden tavan tänä vuonna. Entistä tarkemmin pyrimme huomioimaan tamperelaisia, jotka menestyvät erilaisissa tilanteissa Tampereen ulkopuolella tai miksei Tampereella, jos täällä on jotkut merkittävät kilpailut. Eli kannustamme tavallaan tamperelaisia taistelemaan ja voittamaan ja viemään sitten omaa kaupunkiaan ja sen positiivista mainetta eteenpäin. Ja sinullahan on tässä nyt valtava tehtävä vuoden aikana. En tiedä, monessako paikassa tulet esiintymään, mutta kyllä sinä tällainen Tampereen mannikin, niin siellä tulet olemaan myös käytännössä, ei pelkästään henkisesti. Ja sitten sinä olet vielä sellainen mannikiini, että äänesi kuuluu. Ja me Pertun kanssa toivomme, että mahdollisimman positiivisesti koko vuoden aikana, että jaksat tämän varmasti aika merkittävän ja raskaankin Tammo kuningattaruuden kantaa sitten positiivisesti. Mutta nyt on kuitenkin vielä tervetuloa hetken aika ja tervetuloa. Ja kaikkea hyvää tästä eteenpäin. Hieno asia Tampereen. Kiitos. Ja onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos. Ja miltä nyt tuntuu näin, jos, koska tässä varmaan muutkin haluavat vähän kuunnella, niin sehän ei lyhyesti, niin miltä tämä nyt tuntuu sitten. Tämähän ei ollut ihan ensimmäinen yrityskään, mutta niin kuin sanottu, ei sillä väliä ole kerralla pääasia, että voitto ja onnistuminen tulee. Kyllä, ensinnäkin on tosi kunnia olla täällä teidän kanssa. Ja kun mä sain tämän kutsun, niin mä olin tosi yllättynyt positiivisesti, että te haluatte muistaa tällä tavalla. Ja tunneskaala on aika hyvää, aika jännittynyt, mutta sitten taas toisaalta, niin kyllä kaikki oli sen arvosta, että kannatti tehdä töitä ja kannatti yrittää vuosi toisensa jälkeen, että kyllä voittoa aina arvostaa enempi silloin, kun on sen eteen myös ollut niitä pettymyksiä. Se on selvä. Hyvä, me varmasti siirrymme tuonne kahvipöytään ja sitten sinulta ehkä kysytäänkin jotakin muiden toimesta, mutta mennäänpä tuonne kahvipöytään. Kiitos. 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 Tervetuloa tähän onnittelupöytään ja kaikkea hyvää nyt tästä eteenpäin. Tuolla jo toivottiin ja kotikaupunki onnittelee lämpimästi. Kiitos. Nyt se legendaarinen kysymys. Miltä nyt maistuu? Tosi hyvältä. Toivomme myös, että olet hyvä esimerkki sitten muille perässäsi tuleville tamperilaisille. Onko mielestäsi hyviä henkilöitä tuossa seuraaviin? Kyllä varmasti, koska Tampereella jo aikaisemmin on Johanna Debreceni ja Marko Lämsä. Täällä on aika paljon niin kuin kuninkaallisia jo aikaisemmilta vuosilta. Että kyllä täällä on. Tämä on tämmöinen kulttuurikaupunki ja täällä on kyllä paljon lahjakkuuksia. Kyllä mä uskon, että nyt tuota perästä tulee sitten. Miten tämän sun mahtavan voittos jälkeen sun elämä on eniten muuttunut? No enitenhän se on muuttunut sillä tavalla, että mä oon saanut oikeasti niin paljon töitä, että ei ole niin kuin tekemisen puutetta. Että se oli sitä, mitä mä lähdin hakemaan ja mä oon kyllä siitä tosi tyytyväinen, että se suotiin tänä vuonna sitten naiselle se mahdollisuus ja työmäärä. Joo, tämä on meille kyllä tärkeää, että suuret tapahtumat, niin siinä tulee Tampere aina positiivisesti eteen ja esiin ja sitten tietystikin siinä parkkityössä siellä, niin kuin tuossa jo todettiin. Ja sitten vielä niin, että ihmiset kokee positiivista mielihyvää ja näin, että se on vielä tehokkaampaa silloin se
tamperilaisuuden esiin tuominen siinä, vaikka et koskaan sanoskaan sitä tai sano tai ei, mutta niin. Kuitenkin, että huomattava osa tietää sen. Kyllä. Onko tullut paljon lisää Facebook-kavereita? No niitä on tullut aika paljon, että ja sitten siinä on perustettu vielä omat official-sivut, että sinne saa kaikki kyllä osallistua ja sinne päivitetään kyllä koko ajan tietoa, että mitä musiikkirintamalla tapahtuu, mitä levyrintamalla tapahtuu ja sinne saa myös sitten vapaasti käydä kommentoimassa. Se itsekin katselin kyllä, tai ollaan vaimon kanssa niitä katseltu oikeastaan aina kun on mahdollista kesällä, varmaan 80, niin, tuli vaan mieleen, että kun niitä tangoja on suuri määrä, niin jos pitäisi yksi tai kaksi sanoa, että mistä ehkä eniten pitäisi, niin onko sellaisia? Niitä on paljon. Niin, tota, et halua nostaa ehkä mitään. No, vanhoista voisin nostaa Tango Illusion. Joo. Ja sitten uusista En kasvojas muista. Joo. Siinä on kaksi semmoista, mistä mä erityisesti tykkään. Joo. Mutta on niitä tulee joka vuosi lisää. Joo. Hienoja tangoja. Ja sitten vanhoja muutetaan koko ajan vähän uudenaikaisemmiksi, niin kyllä mä niistäkin tykkään. Joko on keikkapussi hommattu? Ei ole keikkapussia itsellä, mutta pojilla kyllä on ja se on muutaman kerran tässä jo hajonnut, että kyllä ehtii tapahtua kaikenlaista, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa sitten. Vähintään kaksi kerrosta? Ei, kyllä me pysytään ihan sillä yksikerroksisella, että aluksi mennään ehkä jollakin vähän vanhemmalla ja sitten voi uudistaa, mutta ne on kaikki tulevaisuudessa, eikä voi tietää miten käy, niin mennään päivä kerrallaan. Itse asiassa Tampereelle on kaivannutkin vähän sellaista, että tulisi näitä musiikki, vähän niin kuin tangomarkkinakarsintasysteemeitä, niin olisi ihan kivoja, että ne olisi niin kuin myös tällä paikkakunnalla vähän isompana juttuna. Ne kerää kuitenkin aika paljon ihmisiä. Että. Joo, tällainen näitä vinkkejä nyt sitten vaan Pertulle ja muille sinne, niin siellä he sitten harkitsevat toimenpiteet. Kyllä mä rupesin heti miettimään, että miten mä saan sua edes alkukesästä hyväksikäytettyä jossain. Meidän tapahtumissa. Kyllä meillä pikkasen tämmöisiä taka-ajatuksiakin oli. Että hyvä juttu. Nämä on hyviä taka-ajatuksia. Positiivisia tällä kertaa. Kyllä. Hei, mä oon Koposen Mervi. Katso sinäkin Wave 100.